Moikka moi, meikäläinen Animals PvP ja me kuvataan vähän Survival Gamesia jälleen kerran Jukivis 2 kanssa, moi! Moi. Ota sä vaikka keskichestiä, mä otan chestiä. Joo. Ja lätä meidän taakse. Joo. Taas mä sain 2 ironia. Mutta mulla on Vanhaa se. Puutirves. Mun render distance on ihan liian isolla, kun mä kuvaan. Lähde sinne kuoppaan. Joo. No puukirves on kyllä jo aika turhaa. Mä menen tänne. Pistä mun render distance pienemmälle. Ota. Siis mulla oli 6. Mulla on 12 omenaa. Mun render distance oli 6, silti mulla tuli hirveetä lagia. Hei, toi on mun chesti! Se on minun, mä omistan sen. Jos sulla on tikkuja, niin sano. Hei älä. Ai joo, tuossa oli toi jätkä. Alun kombo myös välillä. Toto, se heitti mut romboon. Ei kun mä heitin. Mulla on 1,5 HP tätä. No syö jotain. Ja tuolla on jätkä. Joo, sitä me ei ehkä fightata. Ei. Mulla on 3 HP. Tarviiko sä ruokaa, sano vaan jos tarvit. En tarvitse. Mulla on 11. Mä voisin koittaa piestä sen, mutta mulla on vähän huono ase siihen. Joo, en mä koittista. Mennään vaan tänne. Päin tänne. Jos sä sie hullut rombot, niin. No, olihan mun hyvä. Aika jeba. Olihan mun hyvä siitä niinku sun kombojen jälkeen. Kato. Kyllä mä siellä mun mielestä ainakin 3 hittiä sen kuitenkin kuoli, tosin meillä on aika huonot aseet. Niin. Olits tästä chesti? Okei, hienoa, täällä on ikinä. Onks tuolla chesti? Mä hyppään tänne alas. Tai onks se alas? Mä tuun peräs. Tuu. Otetaan vähän ruokaa tästä. Tai siis vähän enemmänkin. Tästä saa yleensä vitsistä porkkanoita. Mulla on nyt 10 porkkanoita. Ai vitsisti, mä en oo saanut vielä yhtään. Monta sä sait? Eikö niin saatte mennä vaan sun inviin? Ei näet kyllä mennyt muihin. No mä annan sulle, jos tarvitset. Me tarvitaan nyt armoria vähän ja vähän kaikkea. Hei, onks sulla mitään housuja? Mulla on surkkamaa. Hei, tuolla on jäpä. Täällä on jäpä. Älä mene. Tiimi, täällä on tiimi. Onks Mut ei mennä, ei mennä. Minkälaista kamaa? Niillä on parempaa. Niillä on parempaa. Onks sulla tikkua? Tämä. No. GG. Oota, mä heitän sulle tosta tommosen ja tommosen. Mitä? Eikö sä saa? Mä haluun fightata jotenkin. Missä nää mukaan on? No, En minä vain näe. no oli. No tuolla Enchantin paidas. Eli ei mennä, niillä voi olla jotain hyvää enchantattua. Tai sitten mennään. Okei, niillä on hyvää kamaa. Ei mennä. Mä tarkoitin, että okei, niillä on hyvää kamaa, että ei mennä. Mä crown powder. Mä jään tähän sneakkiin ja crown powder, niin tietysti ne tulee. Koitetaan piästä ne, jos me saatais Ne tulee. Ne tulee tuolta. Onko se lähellä? Ai tuolta. Tuolta. Talon takaa, varo. Mitä? Ne koitti tehdä tän kiertoilun. Saa hirveet kombut tähän toiseen jätkään. Kuoliko sä? kuolin. Oh, no ilmus. Joo, rip. Mä tapoin sun. Ja spektaa mua. Etkä sä lähtenyt muuta täältä. Joo, mä tapoin ne. Toi olisi ollut hyvä fight, mutta sä kuolit sitten. Niin. Sinun vikasi koko juttu meni pieleen. Sori, anna anteeksi. En anna, en ikinä. Never. Mutta ne ei edes hitannut mulle edes yhtään. Mulla on nyt jo täydet. He. Mutta mitä ne oli enchanttamassa? Noob. Mä laitan bovin tuohon, koska mä en käytä sitä niin paljon. I'm too noob. Toi yksi lähetti se Anglepear Ads lähetti, että se on noob. Ties mä saan terävyyden. Tää hittaa ihan ok paljon. Animousi PvP. Animals. Hei, tuossa pelaa. Mä pieksen. Mistä sä teet sit Haluan piestä. Mä oon hakkaava. Hei, tuolla mitä ihmettä? Toi saa kunnon kombot. Mä en. Varo, teet. Joo, mä huomasin kyllä, että sillä oli teidän teitä. Joo, rip. Toi oli kyllä. Ripperino. Hei, missä on kivimiakkaa? Ei siellä ollut. Olihan. Eikä mukaan ollut. Kato sun invi. Joo, ei oo. God. Mä haluan noita turhia kamoja.
oikeesti eikö siinä ollut kivimiekkaa? Musta näytti ihan. Tietysti se olisi piessä, mutta jos sillä olisi ollut. Mä vedän full chaineissa. Voi sen huonosti. Sano jos mun lähellä on pelaaja. Vähän mulla on niinku, tai mun ruokaa ei voi olla. Missä? Missä? Missä on pelaaja? Sanoitko se Ei missä? oo missään pelaajaa. Mä vaan Mä kaikki en ottaa mun armoreita. Mä vaan varutin sua, Mä että nyt en varu ota. sitten, jos tulee. Mulla on tää protua. Mä en oo mitään ammussuojausta. Ai haluut sä prottu? En mä saanut protua. Prottu IV on paras. No joo. Muistatko, että IV on 4 sitten? En muistanut. Mä haluaisin nyt... Mä oon ihan sairaan tyhmä oikeesti. Siis, tiedätkö mitä mä olin tehnyt? No. Mä huomasin vasta, että se kivimiakka niinku, oli koko ajan niinku, se ei ollut mun inventorissa, vaan se oli mun hotbarissa. Ja miksi mä voin... Miksi mä voin liikuttaa sitä? Miksi mä voin liikuttaa? Fitzmine. Rautta Tää pystyy MSG. liikuttaa sitä. Terävyysi 1. Niin. Mä haluan terveys 2. Missä oot? Mä kysyin tolta yhdeltä, että missä oot. Mä haluan terävyys 1. Joku 2. Kyllä toi nyt kelpaa. Sait sä tottu se. Mä heitän tän vanhan puumiakan jonne tätä roska. Mä veikkaan, että sä et voita yhtä tiimiä ja 2 pelaajaa. Mitä kamaa niillä on? Mä voin mennä kattoon. Eikö? Mut lähes mua arvoa. Sillä tiimillä on aita jebatromaa. Yhdellä on chain typärää, chain housut ja sillä toisella on full trullat. Ja molemmilla on try divimiotto. Siis mä oon oikeesti niinku... Siis toisella on Jos divimiotto mä ja nyt oikein toisella mulla on... ei oo enää leveliä, en ottaa, koska mä Ja näin nyt... sitten sillä obnoxiosulta on mä nyt niinku- chain armorit divimiotto, mutta No niin, mua ei kiinnosta. kulta typäräisellä Vital on, se on testellä. Sillä on aerohousut, airon Siis arvon Chain- mitä? chain Mä oon nyt niinku chest- enchautanut 3 eri miakkaa. Ja nyt mä älysin vasta, että mä enchauttasin sen ihan ekan niinku ihan turhaan käytännössä. On sulla airon miotto? On, mä sain tehtyä, koska mä en älynyt, että siinä yhdessä kasassa oli tikku ja mulla oli koko ajan 2 aironia. Ja nyt mulla on vähän etsitkamat. Et sillä. Full chainit ja... hyvä. Ja hyvä ase. Ei todella hyvä ase sanoisinko. Sanoisin todella hyvä ase. Oi vittu! Mä en nähnyt, että rajat on noin lähellä. Mistä mä pääsen täältä pois? Me sieltä. Siellä ei oo rajattu Täällä on nää vielä. köynnökset. Joo, sä pääset siitä. Jos sä vaan oot nopea. Mä oon hidas. Muuten, Sä kai pääset, näetkö- jos sä oot nyt tosi nopea. Kyllä, Ne rajat on aita lähellä. kyllä mä pääsin. Joo. Ja sit vielä. Joo. Easy beat. Nyt ei enää ole rajat lähellä. 108 blokki on lähimpänä piestä. Onks se aivan niin lähes spawnia? Mä en edes nähnyt. Et sä näe spawnia. Nyt mä näen spawnin kyllä. Vaikka mä tiedän vaan, että mä oon tosi... Miten mulla on... Tossa on toi tiimi, en muuten fightaa. Älä vai. Eikö mä koitan groundpoudilta toisen niistä laavaa? Seuraamaan. Seuratkaa nyt. Come on. Come on. Siis 2v1, ne ei seuraa. Jos mä saisin niinku... Mä groundpoundaisin molemmat laavaa sillä joulu. YOLO. Come here, Sille yes. YOLO. Kuka tänne? Mä nyt jaksa kuulla. Tää povittatu vaan tultaa baby. Niin niitu uskalla tulla Oota. sua vastaan. Hei. Toinen lens. Nyt mitä vielä. Itse se meni siinä. Se sai alhaalta tuli ja ei vedin alussa. Se toinen ei tuollu. Oh, hiljaa hetki, please. Se toinen ei tuollu. Mä tiedän. Mä koitan juosta, mulla on 2 HP. Mä oon ihan vitsi. Kuinka se ei kuollut sinne laavaan? Autsi. Onks se mun perässä? Ei oo. Onks kukaan mun Ei oo, perässä? ne fightaa. Mä oon nobo ja lähden tänne niinku ylös. Tai sitten mä vain kuolen tänne.
Lel, sä oot siellä. Niinpä. Mä tein itselleen reitin tonne ihan ylös. Mä toivon, että voi jäädä sinne. Tää päättyy tasapeleen. Niin, jos kaikki kuolee rajoihin. Niinpä muuten. Raikki voi suolla rajoihin. Pääseekö me Paitsi sä. Oukkaan, mä rikoin ton reitin. Pääseekö me tästä läheltä? Joo. Vitsi mä missasin hypyn. Helpon hypyn. Vitsi jos tässä olis Blood Tray. No se ois mulle ihan nais mun kannalta. Enää sinä ja se tiimi. No, joo. Oh no. Tietääks ne missä mä oon? Onks ne tulossa tänne? Oota, mä menen kattoon missä ne on. No on testellä. Nyt ne lähti etsiä sua. Yksi tulee toisesta ja toinen toisesta. Eli ulos. jos mä crowdpowdan toisen, ai 2. Mä lähden noobe. Mä oon noobe, mä jään tänne. Ja mä pääsen sinne ihan ylös. Jes. Ei kun vai pääsenkö, onks tässä reittiä? Okei, eli Oota, tässä on, jos sä pääset tän. Laava. Hyvä, nyt sä pääset ihan ylös. Heh. Leele. Mä katon, missä ne toiset on. En mä edes pääse sinne. Mikset? Niin joo, et enää. Paitsi et sä voit teleportata sillä kompassilla muuhun. Niinpä. Mä menen kattoon. No on tässä ihan testillä. Oikeesti venaa se vaan siellä. Tää päättyy tasapeli, jos se venaa siellä. Voiks ton tulen sammuttaa? Miksei? Voi. Voi. Toista ei. No, mä Et voin. tuolle ihan just rajoihin. Niin mäkin. Ei tiedä missä ne on. Mitä? Ne luulee, että sä oot tuollut. Tai sä oot hätteri. Vaikka sä et oo. Mä Tuin kuolen, lähellä mä kuolen rajaa. ihan just rajoihin. Vitsi kun tää oli mun aina käytös mun yksi. Joo, sä tuolet Tetrana. Onks ne niinku ihan keskellä? Oo. Jos ne seisoo sen crafting tablein päällä, mä kuolen. Vitsi jos sä voisit ritron noi laavat. Se ois Vitsi vähän jos sulla olisi vesipudetteja. Se olisi aika jännä. Mä oon niin kuollut oikeesti. Ritron noi tulet ja mene lähemmäs. Voi niitä voi. Mä otan yhden voi, yhtä ei. Mikä muu hittaa? Mikä? Mitä? Oota, mä en katso sitä tiimiä. Niin joku game end. Niitä hitataan. Niin, koska game end. Tää päättyy tasapeliin varmaan sillä. Paitsi ellei niillä ole soppaa tai tämmösiä. Mulla ei. Liisna kuolee. Paljon hopeet sulla on? Oli niin lähellä. Paljon niille jäi hopeet. En mä tiedä. No vitsi, no tää kuitenkin meni ihan okosti, vaikka Oli nyt ei joo. tälläkään kerralla voittaa, vaikka Mindflexissa on aika helppoa porukkaa yleensä. Mutta kiitos kun katsoit tämän videon. Pane tykkää-nappi, jos tykkäsit ja muista tilata kanavaa. Niin. Niin se olisi mun Moi. kannalta niin kuin moi moi moi.